Moikka kaikille täältä teekupin äärestä. Mä ajattelin, että voitaisiin tänään puhua unien näkemisestä. Koska tää on semmonen juttu, millä mä oon saanut monesti, kun oon tietyssä seurassa erehtinyt sanomaan, että näin unta, bla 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 bla. Niin tää on lähestulkoon aina semmonen, mikä aiheuttaa huudahtuksia, että mitä? Niin kuin, että nääks sä unia? Niin kuin sähän oot sokee, että hän sä voin, niin kuin nääks sä unia? Ja tää on myös niin kuin Instagramissa on tullut kysymyksiä tästä yksityisesti ja kommentti tai tonne postausten alle, niin jutellaan tästä. Mä en tiedä, onko tässä tosiaan niin kuin se nähdä-sana nyt semmonen hämäävä ihmisten mielestä, että pitäisikö puhua enemmän unien kokemisesta tai jostain tämmöisestä, mutta kun me kaikki puhutaan itse, että näin unta, vaikka sillä ei ole näkemisen kanssa välttämättä mitään tekemistä. Et eihän unet ei ole millään tavalla sidoksissa silmiin. Unethan on aivojen tuottama kokemus. Eli ei siihen periaatteessa sitä näköaistia tarvita. Meillähän jää vielä vaikka kuinka monta aistia siihen lisäksi. Eli kun vaikka mä sanon, että mä näin unta, niin kai sit vois puhua, että minä koin unen, mutta se kuulostaa niin tyhmältä. Mutta siis ihminen, joka ei ole koskaan nähnyt normaalisti, ei mahdollisesti näe mitään, edes valoja, niin pystyy silti näkemään unia. Mä nyt käytän tätä sanaa, että nähdään unia. Silloin vaan se, mä en tiedä, ootko sä nähnyt koskaan sellaista unta, että saisit vaikka jossain pimeässä luolassa tai joku tämmönen tapahtuma, missä sä et itsekään näe. Se unihan silti tapahtuu sun ympärillä, vaikka se näköaisti jäisi siitä pois. Niin sullahan jää silti kuuloja, tuntoja, tämmöset. Niin sillä tavalla sokeat näkee niitä unia. Et vaikka siellä ei ole niitä näköaistimuksia välttämättä. Tai sitten esimerkiksi mun tapauksessa, kun mä pystyn jotain hahmoja ja valoja näkemään, niin se on se, mitä mä näen unissa. Eihän mun aivot, mä en ole koskaan nähnyt normaalisti, ne ei tiedä, mitä on normaali näkeminen. Eli mä en voi nähdä normaaleja unia, koska ei mun aivot vaan, ne ei osaa tyhjästä luoda semmoista, mitä ne ei ole koskaan nähnyt. Ja sitten samaten joku sellainen, joka nyt vaikka ei näe niitä valoja ollenkaan, on ihan täys sokea, niin sen unet on kuuloon ja tuntoon, mahdollisesti hajuu, aistiin, muihin tämmöisiin perustuvia. Ei se pysty niissä unissa näkemään, mutta ne unet silti tapahtuu siinä ympärillä. Tai näin ihan niin kuin tässä meidän niin kuin normaali elämässä. Tämä on varmasti niin kuin hirveän vaikea käsittää, jos itse näkee, ja tämä on myös hirveän vaikea selittää. Mutta yrittäkää saada kiinni. Ja olen kuullut myös niin kuin tämmöisestä, että jos ihminen on nähnyt joskus normaalisti ja sokeutunut vasta myöhemmällä iällä, niin pystyy silti ehkä näkemään unia vielä niin kuin siis sen sokeutumisen jälkeen. Että niissä unissa vielä näkee. Totta kai, koska siinä tapauksessa, toisin kuin vaikka mulla, niin sun aivoilla on tieto siltä, että miltä maailma näyttää, miltä asiat näyttää ja niin kuin tämmösiä. Niin silloin sä pystyt näkemään semmosia unia, missä sä edelleenkin näet, ja vaikka ajat autoa tai ihan mitä tahansa. Mutta just, että jos sulla ei oo edes sieltä niin kuin lapsuudesta mitään, että sä oot ollut syntymästä asti sokea, niin silloin sä näet unia, missä sä olet sokea. Pitää kertoa, mä näin itse jokunen vuosi sitten semmoista hyvin mielenkiintoista unta, missä mä menin semmoiseen huoneeseen, missä oli joku tämmönen simulaatio. Siellä laitettiin lasit päähän ja sillä pystyttiin niin kuin jotenkin muka simuloimaan sitä, että millaista olisi, jos mulle palautettaisiin näkö, että mä pystyisin näkemään normaalisti. No eihän se tietenkään niin kuin oikeasti ole lähelläkään sitä, koska ei mulla ole hajuakaan, millaista on nähdä oikeasti. Mutta mä luulen, että se oli joku tämmönen, että mun aivot on ehkä jostain sieltä lapsuudesta tai jostain, kun mä oon nähnyt vähän paremmin, niin palautti sieltä ehkä niitä näkymiä ja semmosia, että sit vähän kun mä olisin nähnyt siinä unessa, tää on tosi vaikea selittää, mut se myöskin se informaatiotulva, mikä siinä unessa välitti niin kuin silmien kautta. Sellainen, kun sä näit ihan eri tavalla enemmän värejä. Ja joku, kun seinällä oli joku paperi, missä luki jotain ja jotain tämmöisiä, niin sä näit niitä. Ja ihmisten kasvojen ilmeitä ja jotain tämmöisiä. Se oli jotenkin tosi sekavaa ja vähän semmoista, niin kuin, ei nyt pelottavaa, mutta semmoinen, että wow, niin kuin, että vitsi, mikä
informaatiotulva ja mun pää on ihan sekaisin tästä niin kun silmien kautta tulevasta visuaalisesta ärsykkeestä ja jotenkin mä en löytänyt siinä unessa edes, kun mun piti lähteä pois siitä huoneesta. Mun oli hirveän vaikea saada edes ovea auki, koska jotenkin kun näit kaikki mittasuhteet tai jokukin, olikin yhtäkkiä hirveän vaikea saada edes kättä oven kahvalle. Mun piti siinä unessa sulkea silmät, että mä en näkisi mitään annettavassa käden oven kahvalle, mikä kuulostaa ihan niinku urpolta. Mut sit kun siitä unesta heräs, niin tuolla oli sellainen ihan huhhuh. Niin kuin, että vitsi, jos oikeasti näkisikin tolla lailla, niin ihan mieletön informaatiotulva silmien kautta. Ja en mä tiedä edes haluaisinko mä semmoista, vaikka se olikin totta kai vaan uni. Mutta se oli erittäin mielenkiintoinen unikokemus. Musta olisi just mielenkiintoista kuulla, ja ihme kun en ole koskaan kysynyt niin kuin keneltäkään näkevältä, että onko koskaan nähnyt sellaista unta, missä oma näköaisti olisi syystä tai toisesta poissa pelistä, vai onko aina se näköaisti niissä unissa? Näkeekö näkevät koskaan semmoisia unia, missä ne on pimeässä tai jossain, missä ne ei näkisi? Koska olisi niin kuin hirveän mielenkiintoinen kuulla, että no miten sä koet sen unen silloin, kun sulla on se näköaisti siinä niin kuin pois pelistä. Niin. Tämmöisiä ajatuksia. Tämä on hyvin paljon semmoinen ihmetelty asia ja tosiaan niin kuin eri tapahtumissa, kun on ollut vaikka kertomassa näkövammaisuudesta tai jutellut ihmisten kanssa tai näin, niin tämä on tosiaan semmoinen, mistä ihmiset aina hämmästyy, että ai, näkeekö näkövammaiset, jos on ketkin unia? Ja se on vaan mun mielestä hirveän huvittavaa, mutta toisaalta ymmärrettävää. Ja no tämä on mun kokemus asiasta, mutta luulen, että aika moni allekirjoittaa nämä. Ja mitä nyt on toisten sokeiden ja näkövammaisten kanssa puhunut, niin ne kokemukset unien näkemisestä on suhteellisen samat kuin mulla itselleni. Toivottavasti tämä nyt vähän aukasi asiaa, että millä tavalla sokeat ja näkövammaiset näkee unia. Ja toivottavasti mä muistin sanoa kaiken oleellisen. Jos teillä tulee lisää kysymyksiä aiheesta, niin niitä saa aina käydä jättämässä joko vaikka tuohon alas kommenttiboksiin tai sitten vaikka Instagramin kautta. Joo, eiköhän tämä ollut tämä video tässä ja mä toivotan kaikille mukavaa päivää tai mihin aikaan nyt tätä videota ikinä satutkaan katsomaan. Nähdään seuraavan videon parissa. Moikka!